Marimekko raportoi viime viikolla toisen kvartaalin lukunsa, niin tästä intoutuneena puhutaankin tänään analyytikko Rauli Juvan kanssa Marimekosta. Nyt toisella kvartaalilla Marimekon kasvua nähtiin pääosin täällä Suomessa, mutta myös tuolla kansainvälisellä kasvulla on aika iso merkitys Marimekon kasvussa. Niin mitä haasteita siellä oli? Oliko ne tämmöisiä hetkellisiä haasteita vai jotain pitkäaikaisempiakin? Joo, tosiaan Q2:lla niin Suomi kasvoi vielä valtavan kovaa vauhtia edelliseen vuoteen verrattuna ja kansainvälinen myynti sitten kasvoi vaan 5%, joka oli aika vaatimaton luku, mutta nämä oli kyllä pääosin tähän yhteen kvartaaliin liittyviä haasteita toisaalta sen takia, että siellä vertailuvuodessa oli kohtuullisen kovat luvut, kun oli ollut Marimekon 70-vuotisjuhla, tämmöisiä kertaluontoisia kampanjatoimituksia ja myyntiä, jotka sitten tuki niitä lukuja ja toisaalta sitten tämä tukkutoimitusten ajoitus, mikä aina heiluttaa näitä Marimekon kansainvälisiä lukuja ja myöskin Suomen lukuja osittain, että mihin kvartaaliin nyt niin kuin tavallaan isommat erät niitä tukkutoimituksia ajoittuu, niin se heiluttaa sitä, niin näiden kahden tekijän syystä oikeastaan se kasvu jäi vähän vaatimattomaksi. Et koko vuoden osaltahan he kommentoi edelleen, että kansainvälinen myynti tulee kasvamaan selvästi, että mitä se nyt sitten tarkoittaa, mutta meillä se odotus on noin 15%, niin se nyt kertoo siitä, että kyllä siellä pitäisi hyvä kasvuvauhti olla päällä kuitenkin edelleen. No tuolla Marimekkoa voidaan varmaankin pitää yhtenä näinä kotoiluvuosien hyötyjistä korona-aikana, ja koronan voidaan nyt, ainakin täällä meillä Suomessa esimerkiksi nyt on rajoitukset purettu ja näin, niin miltä nyt Marimekko näyttää sitten tämän kaiken kotoilun jälkeen, kuitenkin ostovoima on vähän koetuksella tuolla kuluttajilla ja muuta tällaista? Joo, tosiaan siinä on monta vähän ristiin menevää trendiä, että Marimekkohan toki myy paljon myös vaatteita, jotka sitten todennäköisesti kärsi tuosta korona-ajasta, ettei ollut juhlia eikä mitään tapahtumia juurikaan, niin se puoli niin kuin heikkeni, mutta sitten kyllähän se kodin tuotteiden puoli kasvoi hyvin voimakkaasti, että se on vuodesta 2019 viime vuoteen, niin kasvoi yli 60% se heidän kodin tuotteiden myynti, että toki siinä nyt on muutakin kuin sen koronan tuomaa vaikutusta, mutta ihan varmasti on siitäkin tullutta hyötyä. Mutta itse asiassa Q2:lla vielä, niin me ainakin odotettiin, että se olisi näkynyt jo, että olisi niin kuin vaatemyynti olisi kasvanut voimakkaammin, mitä on nähty jonkun verran niin kuin kilpailijoille, ja sitten tämä kodin tuotteiden myynti olisi tasaantunut tai ehkä jo kääntynyt laskuun, mutta itse asiassa näin ei käynyt, vaan ne molemmat kasvoi pikkasen, ja sitten laukut ja asusteet ryhmä kasvoi aivan räjähdysmäisesti sitten Q2:lla, että ehkä siinä näkyy sitten tämä niin kuin korona-avautuminen. No, Marimekko meinaa pitää ensimmäisen pääomamarkkinapäivänsä nyt syyskuussa, niin mitä sä analyytikkona odotat noilta CMD:ltä? No kyllähän siellä odotetaan, niin kuin yhtiö tuossa jo raportissakin mainitsi itse asiassa, että taloudellisia tavoitteita tullaan mitä ilmeisemmin päivittämään, koska ne on todella vanhoja, niillä on pitkään ollut nämä samat tavoitteet 10% kasvusta ja 15% marginaalista, joka nyt sitten on vihdoin viime vuosina ylitetty aika selvästikin tuo marginaalitavoite, niin näihin varmasti tulee päivitystä. Ja sitten ylipäänsä heillä tämä yhtiön sisäinenkin strategiakausi on loppumassa tähän vuoteen, niin saadaan sitten vähän näkymiä tuleville vuosille, että minkä suurusta kasvua ja mistä sitten löytyy. Ja kyllä se kansainvälinen kasvu tietysti on niin kuin etenkin tässä tilanteessa, kun Suomessa ollaan tosi voimakkaasti viime vuosina kasvettu, niin on se oleellinen juttu, että Aasiastahan on puhuttu jo vuosia, että se on niin kuin yksi fokusalue ja ehkä sitten tässä voisi odottaa, että kerrottaisiin vähän, että mihin muuallekin ja missä vaiheessa sitten lähdetään tekemään niitä kasvupanostuksia, että saadaan se kansainvälinen kasvu pysymään yllä. Että aika tämmöinen perinteinen niin kuin informatiivisempi CMD, että strategiaa ja taloudellisia tavoitteita tuleville vuosille. No entä sitten tuo osakkeen arvostus, miltä se tällä hetkellä tuntuu? Joo, osakehan on tullut tuossa tulospäivänä ja sen jälkeen aika paljonkin alas, on toki markkinakin vähän, mutta Marimekko on tullut enemmän, mutta tuossa just vilkasin, niin PE 17, EV/EBIT 13, niin ei nyt voi sanoa, että ne nyt järisyttävän kalliita on tällä hetkellä, mutta ei ehkä myöskään vielä semmoisia, jotka nyt innostaisi niin kuin pelkästään suositusta välttämättä kääntämään, että kyllä me ollaan jonkin verran huolissaan tästä kuluttajatilanteesta ja että kuinka se nyt sitten näkyy ja kuinka huonoksi se kuluttajakysyntä tässä tuleva talven aikana menee, että se jonkin verran huolettaa, että sieltä tulee sitten negatiivisia uutisia Marimekon
kasvuun liittyen, vaikka sinällään niin kuin brändi ja liiketoiminta tuntuu olevan aika hyvässä iskussa, mutta toisaalta kun on oltu hyvässä iskussa, niin siitä on kohtuu hankala sitten parantaa, että tuloskasvuodotuksetkin meillä on aika maltillisia tuleville vuosille. No kiitos Rauli oikein paljon kaikista kommenteista ja ei muuta kuin lukekaa analyysejä, tehkää hyviä osakepoimintoja.